Oikeesti? Mä kävin ensimmäisessä asuntonäytössä, mä sain sen kämpän. Miksi kukaan ei vastaa nyt, kun mä haluan kertoa tän ilouutisen? Tää asuntoprojekti otti mielenkiintoisen käänteen. Oikein hyvää huomenta. Tervetuloa uuden videon pari. Meitsi on Arttu ja mä oon astumassa kämppää. Mä haluan ottaa teet messiin sille matkalle. Ja itse asiassa tänään mä menossa allekirjoittamaan kauppakirjat. Eli sen kämpän omistus siirtyy minulle. Musta tulee tänään virallisesti omistusasunnon omistaja. Tulin just sieltä lenkiltä ja nyt mua alkoi jännittää ihan sikana. Tai ei ihan sikana, mutta siis jännittää. Tuli lamaannus. Ei tee mieli tehdä mitään. Mitä mä puhuen päälle? Pitääks pankkiin pukea jotenkin niin jotain siistiä? En oo ennen käynyt muuten pankissa edes asioilla. No oon mä ehkä joskus käynyt, mutta en oo yksin kyllä käynyt. Muuta kuin hakee jotain korttia tyyliin. Marimekko hurmaa kaikki. Tätä Marimekkoa. Jännitys on sille ihan semi-ok vielä. Ei jännitä liikaa, mutta kyllä mä oon sitten jännittää pakko myöntää. Mut ihanaa, tää tapahtuu oikeesti. Tää on mun ilme, että mä oon iloinen, mä hymyilen. Mä olen asunnonomistaja. Oli tosi kiva, helppo juttu ja kaikki meni hyvin ja ei ole yrittänyt. Mä oon ihan sekäsin nyt. Minä olen asunnon omistaja. Oh my god. Siinä se on. Tässä ne on. Nämä on mun omistusasunnon avaimet. Mitäs kaikkea kivaa muuta mä sain täältä? No tässä on kaikki asiakirjat tietenkin. Onnittelukortti on. Asiakkaan edut. Avaimen perään. Ja sit mulla on jotain kivaa. Pullo champagnea. Tarvitsimme tämän ainutlaatuisen champagne sinua varten ranskalaiset pientilalta. Upeeta. Kaikkea sitä. Tänään mä menen ensimmäistä kertaa käymään siellä. Sinne tulee Janita ja Peeta ainakin messiin. Käydään vähän kippistelemässä. Korkataan minun asunto, vaikka siellä vielä mitään olekaan. Itse asiassa mun pitää muuten muistaa nyt samantien hoitaa toi kotivakuutus kuntoon. Täällä me ollaan. Meitin kämpällä, mä en kestä. Yksi kippisi kirjoille. Tuleeko seeproja? Seeproja ei tule. Hyvä. Mitä Mustoni just tapahtui? Hän on nykyään asuntoesittelijä. Kippis! Tää on mun kämppä. Mä en näytä vielä ihan hirveästi enempää teille, koska mä haluan mitä teette jännityksessä. Mutta tää on saakeli mun koti! Oma koti. Ja tää on ihan, tänne tulee ihan mieletön iltavalo. Tänne paistaa siis niin pitkä kuin paistelee, tänne paistaa. Me ollaan 7. kerroksessa. Lessoilemassa. Mut joo, nyt mä oon täällä. En mä kyllä ihan vielä käsitä, että tää on oikeesti mun koti. Tai tulee olemaan mun koti. Ja on mun omistuksessa. Mut tää on. Hyvää huomenta. Tänään on sateinen päivä. En muista mikä päivä. Perjantai. Mun muuttoon on nyt yksi. Mun muuttoon on 2 viikkoa aikaa. Mun pitäisi tässä nyt yrittää sitä ennen saada siis maalattua mun kämpän seinät, asennettua sinne vähän sellaisia seinälistoja, tehtyä pientä parsimista niin sanotusti pikkujuttuja. Sinne voisi muuttaa todellakin nyt jo suoraan, mutta mä haluan tehdä siitä oman näköisen. Joten mä yritän nyt häkäpäissäni tässä saada kaikki asiat silleen hoidettu, että mä pystyn tilaamaan sen maalit ASAP, että mä pääsisin maalaamaan. Saisin tehtyä ne siltä osin kuntoon sitten kaikki.
Eilen mä kävin mittaamassa niin kuin näittekin, ja tänään olisi taas tarkoitus mennä mittaan, koska nyt mä menen mittaan eri juttuja, koska mä en eilen muistanut mitata tiettyjä asioita. Tässä on hirveästi muistettavaa ja hirveästi sellaisia asioita, mitä ei ole tottunut hoitamaan. Niin mennään käymään mun kämpillä taas. Tarkoituksena olisi nyt selvittää, että saisinko me muun muassa kivemman jääkaavin, koska mulle estikka niinku puoli elämää. Ja tämä jääkaappi tässä ei ole minun mielestä hirveän esteettinen. Mä haluan selvittää, että mikä mahtuu tänne, koska mä en halua sitä myöskään tolle seinälle, vaan mä haluaisin sen tähän niinku keittiön jatkeeksi. Tossa on tällä hetkellä pesukone, tai pyykinpesukone, minkä mä haluan pois. Mä en tee sillä mitään täällä, koska täällä on pesutupa. Mä voin luopua mielellään tuosta. Ja sitten tuohon saisi jääkaapin mahdotettua. Mutta tämä on vasta 50 senttiä korkea tämä yksi hylly tässä, mikä on. Voin näyttää. Tämä hylly. Ja tuohon tilalle mä haluaisin ton jääkaapin. Tämä mahtuu tämä kyseinen jääkaapi, mikä täällä on. Kyllä vaikka esim. Tähän, mutta kun mä en halua tollaista. Haluan kuulimman. No niin, nyt mä oon saanut tää mittailtua, mutta mä oon myös tullut siihen lopputulokseen, että mä haluankin uusia yvät kaiken. No en ihan kaikkea, mutta kyllä nyt mä haluaisin tehdä vähän pientä sellaista jotain. Faceliftiä niin sanotusti. Hitsiläinen. Mitä mä nyt teen? Mä haluan nyt tulla ihan super rehellinen tätä videosarjaa tehdessä ja osaltaan myös sen takia, että mä haluan tehdä tää itelle ja muistaa sit jälkikäteen. Naurun remakan voimin, miten voi kauhea, kun sinä minä silloin stressissä ja kaikki kääntyykin hyväksi. Ei siis ole mitään major iso juttu nyt tässä, mutta muutamia pikkujuttuja, mitkä mua vähän stressaa. Esimerkiksi mua stressaa se, että kun siellä on kodinkoneet, mitä siellä on, niin ne on vähän nuhjusia ja sellaisia, että mua vähän ällöttää ne. Ja mä nyt tässä vaan niin kuin mietin kaikkea, että mikä olisi järkevin niin kuin tapa tehdä, että kannattaako mun viedä uusia niitä, koska mä oon ajatellut kysyä, että jos mä siirtäisin sen keittiön sen toiseen huoneeseen, mutta mä ajattelin, että mä teen sen vasta myöhemmin, mutta nyt onkin semmoinen, että pitäisikö mun sitten kuitenkin nyt jo selvittää, että pitäisikö se keittiö siirtää ja tehdä se sitten samalla, jos se olisi mahdollista, niin nyt jotenkin hirveästi vaan stressaa se, että tässä on kahdelle viikolle aika paljon asioita selvitettävänä ja sitten mun täytyy muuttaa, koska se on nyt sovittu kaikki muutot ja muut. Mitä tässä nyt käy? Onks mä liian aikaisin nyt, että stressaa ihan sikana. Siis mä tiedän, että kaikki tulee loppujen lopuksi kääntyy hyvin, niin kuin mä tiedän sen ihan tasan, vaan kaikki menee oikeasti hyvin ja tää kuuluu tähän asiaan. Mä en halua edes tietää, miltä tuntuu semmoisten ihmisten niin kuin päässä tai kropassa, jotka tiedätkö, on menossa läpi jotain asunnon rakentamisprojektia tai jotain ihan major rempaa. En edes halua tietää, koska tää nyt jo tämmönen siirränkö kodinkoneen eri paikkaan vai mitä, niin se jo nyt niin kuin saa mulle kunnon ahdistukset aikaan. Uuden edessä. Mutta tänään on perjantai, alkuviikosta mä sitten selvittelen nämä asiat. Nyt pitää vaan chillaa, pitää keskittyä siihen, että saa vähän myös rentouduttua. Mulla on aivan järkyttävän hektiset päivät. Olko tää viikko, varsinkin ensi viikko tulee olemaan, ja sit vielä sitä seuraava viikko, kaikkeen lisättynä vielä muutta, siis töiden takia niin kuin superhektistä. No joo. Mulla on nyt tämmönen mieli, että ehkä mun pitäisi vaan nyt lopettaa tää kuvaaminen ja keskittyä tähän rentoutumiseen, olla hiljaa. Joten ehkä mä nyt teen sen sitten vaikka. Hei kiitos tosi paljon, kun katsotte taas tän videon. Toivottavasti tykkäsitte, laittakaa peukut pystyyn ja laittakaa kanava tilaukseen. Saa myös kommentoida ja lähettää tsemppiviestejä. Ei vaan, joo, to be continued. Mä oon nyt tällaisessa välitilassa, että mä en vielä tiedä oikein mitä tapahtuu ja mulla ei tällä hetkellä mitään. Niin kuin, että ollaan samassa tilanteessa edelleen. Mut joo, mä kuvailen, päivittelen ja me palataan ensi viikolla uuden videon parissa. Siihen asti, ciao ciao ja bye bitches!